Suomen ulkoministeri Väinö Tanner piti joulukuun 1939 puolivälissä radiopuheen, joka oli osoitettu Neuvostoliiton ulkoasiainkomissaari Vjatseslav Molotoville. Tämä Tannerin puhe pidettiin illalla radiopuheena ja saman puheen hän esitti niin suomen, ruotsin kuin venäjän kielillä. Se oli osoitettu itänaapurin ulkoasiainkomissaarille, eli siis käytännössä ulkoministerille, mutta sillä haettiin myöskin laajempaa kansainvälistä huomiota, koska tuossa vaiheessa joulukuun puolenvälin tietämillä esimerkiksi Kansainliiton osalta paine Neuvostoliittoa kohtaan oli voimistunut erittäin paljon. Puheessa Tanner totesi muun muassa seuraavaa. Suomen kansaa ei koskaan saada alistumaan vieraan ikeen alle. Sitä ei tarvitse yrittää sen tapaisten kansanvaltaisten hallitustenkaan varjolla, jonkalainen teidän palkkaa nauttiva apulaisenne Kuusisen hallitus on. Sillä ei ole minkäänlaista kannatusta Suomessa. Neuvostoliitossa oltiin talvisodan alkumetreillä pistetty pystyyn Kuusisen johdolla tällainen Suomen kansanvaltainen hallitus, joka oli siis tällainen Neuvostoliiton marionettihallitus, joka Neuvostoliiton suunnitelmissa oli sellainen, että kun puna-armeija Suomen valloittaa, niin sitten on jo Neuvostoliitossa sinne paineiden sisällissodan myötä ja sen jälkeen ja myöhemmin loikanneiden kommunistien keskuudesta nostettu tämmöinen hallitus, jonka kanssa Neuvostoliitto asioi. Ja propagandassahan meidän itänaapurimme ei tälläkään kertaa käynyt sotaa, koska Suomen laillinen hallitushan oli se, jonka kanssa Neuvostoliitto neuvotteli, eli tämän mainitun Kuusisen hallitus. Väinö Tanner oli sosiaalidemokraatti ja paljon oli vettä virrannut Vantaanjoessa, jos mietitään tätä tilannetta joulukuun puolessa välissä. Nimittäin vähän yli 20 vuotta aikaisemmin Suomessa oli päättynyt sisällissota, joka oli alkanut siitä, kun sosiaalidemokraattien johdolla punakaartit olivat tarttuneet aseisiin ja ryhtyneet vallankumoukseen tai vallankaappaukseen, miten siihen halutaankaan suhtautua. Mutta vuonna 1939 sosiaalidemokraatit eivät olleet se puolue, mikä se oli ollut vähän yli 20 vuotta aikaisemmin. Tuossa vaiheessa sitten, jos aatteellisesti ja ideologisesti katsotaan, niin Moskovasta katsoen sosiaalidemokraatit itse asiassa olivat sieltä pahimmasta päästä, koska he olivat ikään kuin vasemmistolaisia pettureita, toisin kuin sitten suomalaiset kommunistit, jotka eivät niin enää pystyneet Suomessa avoimesti toimimaan. Toki sieltä sosiaalidemokraattien joukosta myöskin myöhemmin paljastuu näitä kommunisteja, mutta sosiaalidemokraatit olivat muuttuneet parlamentaarisen demokratian sitoutuneeksi puolueeksi, ja tässä prosessissa Väinö Tannerin asemahan oli ollut äärimmäisen tärkeä. Hän oli SDP:n puheenjohtajana 1918-1926, joka oli käytännössä se vaihe, jonka myötä tämä sisällissodan aloittajana toimiva puolue tosiasiallisesti sitten muuttui tällaisen parlamentaarisen demokratian sitoutuneeksi puolueeksi. Huomioarvoisa tässä on se, että jos mietitään tätä sisällissodan taustaa, niin 1917 marraskuussahan sosiaalidemokraattien puoluekokouksessa oltiin äänestetty siitä, että onko vallankumous se, minkä kautta mennään, vai parlamentaarinen demokratia, ja silloin parlamentaarista demokratiaa kannattavat voittivat äänestyksen, mutta kuten tiedämme, niin seuraavassa äänestyksessä sitten kävi toisella tavalla, mutta siis sosiaalidemokraateissa oli ollut koko ajan hyvin vahva faktio ja tyypillisesti enemmistöläinen ratkaiseva äänestyksen saakka, jotka olivat nähneet nimenomaan sen, että heidän poliittista ideologiaa ja niin tavoitteita ajetaan nimenomaan parlamentaarisen demokratian kautta. No, sisällissodan jälkeen sitten sosiaalidemokraattien oli osaltansa pakkokin tietysti, jos he halusivat tässä uudessa valkoisessa Suomessa toimia, niin reformoida itse itsensä, mutta Väinö Tanner ja koko joukko sosiaalidemokraatteja oli sitä porukkaa, jotka eivät olleet missään vaiheessa kannattaneet tällaista veljessotaa ja aseisiin tarttumista, ja Väinö Tanner oli nimenomaan tärkeä hahmo
SDPn puheenjohtajana, joka vuosina 1918-1926, niin hänen johdollaan SDPstä luotiin tällainen parlamentaarisen demokratiaan sitoutunut puolue, ja sitten nämä kommunistit, joista huomattava osa sitten oli vaihtelevassa määrin Moskovan talutusnuorassa tai käskyläisiä, niin jäivät sitten sen ulkopuolelle. Ja sen lisäksi hän oli myöskin Suomen pääministeri 1926-27, eli tämän puheenjohtajakautensa jälkeen lyhytaikaisessa hallituksessa, ja koko joukossa hallituksia sitten ministerinä 1937-1944, ja talvisodan aikaan tosiaan hän oli Suomen ulkoministeri. Ja hän myöskin sitten maksoi hinnan kuten huomattava osa myöskin Suomen poliittisesta johdossa toisen maailmansodan jälkeen, niin hänet sitten tuomittiin sotasyyllisenä vielä sitten toisen maailmansodan jälkeen. Neuvostoliitto ei tietysti tällaisia henkilöitä unohtanut. Ja kansanedustajana hän oli myöskin sitten yksi pitkäaikaisemmista. Hänhän oli SDPn kansanedustaja 1907-1911, eli Suomen historian ensimmäisessä valitussa eduskunnassa, ja sitten viimeisen kautensa 1958-1962. Aivan poikkeuksellinen henkilö, joka tosiaan sosiaalidemokraateista, jotka aloittivat sisällissodan, hänen johdollaan luotiin sitten parlamentaarisen demokratiaan sitoutunut puolue, josta tuli sitten poliittisessa mielessä yksi näistä Neuvostoliiton näkökulmasta nimenomaan hankalimmista tapauksista. Mutta tosiaan, palataanpa sitten joulukuuhun 1939. Joulukuun puolessa välissä Väinö Tanner tosiaan piti puheen 3 kielellä, joka oli osoitettu itänaapurin ulkoasiaministeriä vastaavalle Vjatseslav Molotoville. Mutta ennen kuin mennään itse tähän puheeseen, niin vilkaistaanpa vähän sitä, että mikä olikaan tilanne joulukuun 1939 puolivälissä. Nimittäin tilanne oli sellainen, että Neuvostoliiton haaveet nopeasta voitosta olivat kariutuneet tuossa vaiheessa, ja kävi selväksi, että mitään 2-3 viikon operaatiota ei tullut. Puna-armeijan keskuudessa oli ollut koko joukko upseeristoa, jotka olivat ymmärtäneet vähän eri syille perustellen sen, että Suomen valloituksesta ei tule nopeaa. Ja vaikka sitten tämä saksalais-venäläinen hyökkäys Puolaan olikin ollut nopea menestys, niin sehän rohkaisi sitten Neuvostoliiton poliittista johtoa, niin vielä senkin jälkeen ja loppumainingeissa Neuvostoliiton sotilaallisella puolella oli väkeä, jotka näkivät, että ei ole mahdollista Suomen nopea valloittaminen. Mutta poliittinen johto katsoi numeroita eikä ymmärtänyt ehkä sotilaallisia realiteetteja, ja käski Puna-armeijan valmistautua meidän onneksemme lyhyen ja nopean operaation. Sellaisena anekdoottina voi todeta, että kun Puna-armeija sai syksyllä talven lähestyessä määräyksen valmistautua sotaan ja sitten piti hankkia tarvikkeita, niin tämä tykistön vastaava komentaja sitten, kun häneltä sitten pyydettiin arviota, että minkä verran ampumatarvikkeita tarvitaan, niin hän ilmoitti, että pitää varautua sodan alussa 3 kuukauden operaatioon, niin poliittiselta johdolta tuli, että se on 2 viikkoa. Laske sen mukaan. Ja 2 viikoksi laskettiin meidän onneksemme, ja Puna-armeija sitten lähti niin sanotusti soitellen sotaan. Joulukuun puolessa välissä sitten kävi niin kuin kävi, eli suomalaiset eivät vain pystyneet torjumaan sitä alkurynnistystä, vaan hyökkäys pystyttiin pysäyttämään, ja Tolvajärveltä Laatokan pohjoispuolelta sitten siellä käynnistyi ensimmäinen vastahyökkäys, jossa saatiin sitten ensimmäinen suomalainen hyökkäysvoitto. Tämä oli moraalisesti hyvin tärkeää, nimittäin kun se sota alkoi marraskuun viimeisenä päivänä, niin siinä alkuvaiheessaan peräännyttiin Karjalan kannaksella
suojajoukkojen sankarillisen taistelun mahdollistamana niin, että päävoimat pääsivät sitten pääpuolustusasemia puolustamaan. Mutta eihän tämä nyt näyttänyt niin kuin propagandassa ja yleisön silmissä kauhean hyvälle, että et sä sotaa voita marssimalla kohti länttä ja merta, vaan piti saada myöskin niitä hyökkäystoimia aikaiseksi. Ja Tolvajärvellä Karjalassa Laatokan pohjoispuolella, siellä nimenomaan nähtiin tämä ensimmäinen suomalainen hyökkäysoperaatio, jossa sitten pystyttiin ei pelkästään lyömään vihollinen, vaan myöskin pakottamaan se perääntymään. Täällä Kainuussa suomalaisten vastahyökkäys käynnistyi, vihollinen saatiin saarroksiin Suomussalmen suunnalla, Kirkonkylää saatiin vallattua takaisin, kun venäläiset siellä etenivät. Täällä Kainuun suunnallahan suunnitelma oli isku Suomussalmelle, 2 hyökkäyskiilaa sinne, sieltä sitten kohti Kajaania ja sitten Oulua ja Suomineito poikki, mutta tämä pysäytettiin. Kirkonkylä vallattiin takaisin, taistelut jatkuivat joulukuun puolenvälin tienoilla. Sen jälkeenhän vielä sitten nämä Raattentien taistelut olivat tulossa, koska venäläiset eivät todellakaan ole luovuttamassa näin nopeasti. Mutta kaikkialla tosiaan se homma meni sillä tavalla, lukuun ottamatta yhtä sektoria, että vihollisen eteneminen pysäytettiin ja monin paikoin saatiin työnnettyä takaisin. Mutta tässä tosiaan on myöskin tämä lehdistöstä napattuja otsikoita, vihollisen hyökkäykset lyöty takaisin kaikilla rintamilla. Ei tämä aivan niin mennyt, mutta tämä talvisodan menestyshän, sitähän meillä on toitotettu sitten kotimaassakin paljon. Semmoinen unohdettu sektori, mihin muuten palaan sitten myöhemmin tämän sarjan tiimoilta, on sitten tuo Petsamo. Eli siellähän vihollinen eteni ja talvisodan loppua kohden sitten valloitti aika laajojakin alueita sieltä Suomineidon käsivarren suunnalta. Mutta oli miten oli. Joulukuun puolessa välissä, kun Väinö Tanner puheensa piti, niin mitään nopeaa rynnistystä ei tullut. Piti päästä parissa viikossa Helsinkiin ja samassa tai vähän pidemmässä ajassa Ouluun. Mitään sellaista ei tapahtunut. Puna-armeija lähti sotaan, jota käytiin tavalla, johon se ei ollut valmistautunut. Ja tässä tilanteessa tietysti Suomessa ymmärrettiin, että edelleenkin vastassa on suurvalta, vaikka alkuryntäyksestä selvittiinkin, vaikka vihollinen saatiin pysäytettyä lähes kaikkialla, vaikka paikoin pystyttiin lyömään takaisin, niin ymmärrettiin se, että jos tästä tulee liian pitkään jatkuva kilpaturpaan veto, ja jos Moskova on se halukas loppuun asti katsomaan, niin siinä ei välttämättä kunniankukko laula. Ja tässä tilanteessa sitten ulkoministeri Väinö Tanner piti seuraavanlaisen puheen, joka muodollisesti oli osoitettu Molotoville, tietyltä osin aivan varmastikin vakavissaan, mutta myöskin ja ennen kaikkea se oli myöskin puheenvuoro maailmalle. Puhe, joka pidettiin suomeksi, ruotsiksi ja venäjäksi, ja luen sen seuraavaksi sitten teille. Herra ulkoasiain komissaari Molotov, muutamia viikkoja takaperin kävimme herra Paasikivi ja minä neuvotteluja teidän ja herra Stalinin kanssa. Nämä neuvottelut koskivat Neuvostoliiton esittämiä alueluovutusvaatimuksia. Vaikkakaan Neuvostoliitolla ei ole mitään laillista oikeutta esittää tämän tapaisia vaatimuksia, olimme Suomen hallituksen nimissä valmiit suostumaan sangen pitkälle meneviin myönnytyksiin. Tämän teimme rauhan säilyttämiseksi. Suomella ei puolestaan ollut mitään toivomuksia esitettävänään. Neuvotteluissa emme onnistuneet löytämään yhteistä pohjaa. Suomen puolesta esitimme kuitenkin erotessamme toivomuksen neuvotteluiden jatkamisesta, kunnes molempia puolia tyydyttävä sopimus olisi aikaansaatu. Ne eivät kuitenkaan ole jatkuneet. Syy on yksin oman Neuvostoliiton, joka on ollut siihen haluton. Jotta siihen ei ilmaantuisi edes mahdollisuutta, olette katkaisseet diplomaattiset suhteet. Yhdysvaltain hallituksen tekemän välitystarjouksen olette te torjunut. Samoin olette torjunut Ruotsin hallituksen välityksellä teille tekemänne esityksen neuvotteluiden uudelleen alkamisesta. Siitä huolimatta, että Suomen hallitus ilmoitti voivansa tehdä uusia positiivisia ehdotuksia ristiriidan ratkaisemiseksi,
Vastauksena näihin Suomen taholta tehtyihin yrityksiin ja aikaansaada rauhanomainen ratkaisu on Neuvostoliitto hyökännyt rauhallisen maamme kimppuun. Kaiken muun ohella tällöin raa'alla tavalla pommitettu siviiliväestöä ja surmattu naisia ja lapsia. Viimeksi olette torjuneet Kansainliiton tekemän esityksen vihollisuuksien lopettamisesta ja neuvotteluiden alkamisesta. Tämä on sitä oudompaa, kun sekä Neuvostoliitto että Suomi ovat Kansainliiton jäseniä. Näin menettelemällä olette te osoittanut, ette te halua kuulla ehdotuksiamme. Säästyäksenne niitä kuulemasta olette koittaneet sulkea kaikki ovenne välillämme. Ilma on kuitenkin vapaa. Tätä tietä radion välityksellä käännyn puoleenne tehdäkseni teille muutamia kysymyksiä. Käymissämme neuvotteluissa sanoitte te Neuvostoliiton alueluovutusvaatimusten yksinomaisena tarkoituksena olevan turvata Neuvostoliittoa ja erikoisesti Leningradin kaupunkia jonkun suurvallan mahdollisia hyökkäyksiä vastaan. Onko tämä ollut teidän todellinen tarkoituksenne? Jos on ollut, olivat Suomen puolelta tehdyt myönnytykset meidän mielestämme riittäviä tämän tarkoitusperän saavuttamiseksi. Olemme sen lisäksi ilmoittaneet olemme valmiita harkitsemaan pitemmällekin meneviä myönnytyksiä. Myöhemmät tapahtumat ovat kuitenkin omiaan herättämään sen käsityksen, että Neuvostoliitolla alun perin on ollut pitemmälle meneviä pyrkimyksiä. Teillä näyttää olevan pyrkimyksenä saada koko Suomi valtaana ja palauttaa tsaarin Venäjän rajat. Jos tämä on tarkoituksenne, saatte olla varmat siitä, että Suomi tulee viimeisen saakka puolustautumaan. Se ei halua menettää itsenäisyyttä ja vapauttaan. Suomen kansaa ei koskaan saada alistumaan vieraan ikeen alle. Sitä ei tarvitse yrittää sen tapaisten kansanvaltaisten hallitustenkaan varjolla, jonkalainen teidän palkkaa nauttiva apulaisenne Kuusisen hallitus on. Sillä ei ole minkäänlaista kannatusta Suomessa. Suomen työväki kuuluu sosiaalidemokraattiseen puolueeseen, kuten tämän puolueen viime kesänä vaaleissa saavuttama kannatus 42,5% annetuista äänistä osoittaa. Ettei sillä myöskään ole Suomen talonpoikien kannatusta, siitä te kai olette myös selvillä. Suomen hallituksen ja sen ajavan politiikan takana on yksimielinen eduskunta ja eduskunnan takana on yksimielinen kansa. Hajoituspyrkimykset ovat toivottomia. Kuusisen hallituksen muodostaminen ei tällä puolen rajaa ole herättänyt minkäänlaista vastakaikua. Neuvostoliitto on halunnut edelleen esiintyä rauhan esitaistelijana. Se on myöskin ilmoittanut kunnioittavansa pienten kansojen itsemääräämisoikeutta. Käydessäni äskettäin Moskovan suuressa maatalousnäyttelyssä luin erään rakennuksen seinällä johtajanne herra Stalinin siivekkään lauseen. Neuvostoliitto ei havittele tuumaakaan toisten valtioiden maata, mutta se tulee myös puolustamaan jokaista tuumaa omasta maastaan. Tämä ohjelmallinen lause on tällä hetkellä syytä pelastaa unohduksiin joutumasta. Herra Molotov, miten nämä Neuvostoliiton julistamat periaatteet soveltuvat nykyiseen hyökkäykseen pientä ja rauhaa rakastavaa Suomea vastaan? Pyydän teitä vastaamaan tähän. Moskovassa erotessamme ilmoitimme olevamme valmiit neuvottelutietä jatkamaan ponnistuksia molempia puolia tyydyttävän sopimuksen aikaansaamiseksi. Olemme siihen edelleenkin valmiit. Samalla valmiit, kuten olemme teille ilmoittaneet, esittämään uusia ehdotuksia. Tämä valmiutemme johtuu rauhan rakkaudestamme ja halustamme ehkäistä tarpeetonta verenvuodatusta. Jos sodan ensimmäiset 16 päivää ovat osoittaneet, että sota tulee olemaan kova ja vaatimaan paljon uhreja, minkä vuoksi harjoittaa verenvuodatusta niin kauan kuin kaikkia muita mahdollisuuksia ei ole tutkittu? Oletteko te valmis uudelleen käymään neuvotteluihin ja siten käytännössä osoittamaan periaatteenne olevan muuta kuin reklaamitavaraa? Herra Molotov, pyydän vastauksen samaa tietä kuin tämän kysymykseni on tehty. Ellei vastausta tule tai se on torjuva, tietää koko maailma, joka jo nyt hämmästyksellä seuraa Neuvostoliiton toimenpiteitä, mikä arvo Neuvostoliiton periaatteilla ja lupauksilla on. Näin puhui ulkoministeri Väinö Tanner joulukuun 1939 puolivälissä
Samalla kun Neuvostoliitto lopulta erotettiin Kansainliitosta, maailmassa riehuu nyt demoni, joka tuhoaa rauhan ja oikeuden. Neuvostoliitto oli hävinnyt propagandasodan. Maailmalla ei uskottu siihen, että kyseessä ei olisi mikään valloitussota, vaan kaikkialla nähtiin se, että venäläiset kävivät imperialistista valloitussotaa, joka tavoitteena ei ollut mitään muuta kuin valloittaa Suomi. Kansainliitto, vaikka se toisen maailmansodan puhkeamisen myötä osoittautui hampaattomaksi ja sitä ennen oli ollut aika lailla kyvytön vastustamaan totalitaristisia valtioita, vaikka joukon sellaisia kiistoja se saikin soviteltua, missä osapuolet halusivat sopimuksia, niin Kansainliitto tuomitsi Neuvostoliiton ja erotti Neuvostoliiton jäsenyydestään. Tämä oli tietysti arvovaltakysymyksenä ja tällaisena propagandatekijänä kohtuullisen merkittävä, mutta käytännön vaikutukset sille nyt osoittautuvat vähäiseksi, vaikka Kansainliitto myöskin kehotti jäsenmaitaan Suomen auttamiseen. Ja tämähän itse asiassa tämä Suomen Kansainliitolta saama sympatia myös tarkoitti ihan konkreettisiakin toimia, vaikka monet niistä olivat sellaisia, että niitä ei lopulta toimeen pystytty laittamaan tai että ne jäävät hyvin symbolisiksi, mutta vaikkapa nyt sellaisia seikkoja, niin kuin vaikkapa, että Etelä-Afrikan valtio vaikkapa lupasi Suomelle lentokoneita maanpuolustukseen. Latinalaisesta Amerikasta Afrikkaan, Euroopasta Pohjois-Amerikkaan maailman sympatiat olivat Suomen puolella. No, sympatialla ei sotia voiteta, mutta jos katsotaan tätä ilmiötä, mitä kutsutaan talvisodan hengeksi, niin sillehän se oli hyvin tärkeää, että myöskin maailma vahvisti tämän, mitä suomalainen propaganda rummutti, mihin uskottiin ja haluttiin uskoa, että olemme oikealla asialla puolustamassa vapautta ja vapaata maata totalitaristista, imperialistista suurvaltaa vastaan. Sympatia, tuen ilmaisut ja muut, niillä ei tosiaan taistelukentällä ihmeitä tehdä, mutta jos ajatellaan sitä tahtoa taistella ja tahtoa puolustautua, niin sitä ei ole syytä aliarvioida, että kun talvisotaa oltiin käyty, niin joulukuussa oli selvää, että Neuvostoliiton valheisiin ei maailmalla uskottu, maailman sympatiat olivat Suomen puolella. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaan.